Vuoden 1948 tapahtumia. Suomessa syntyi vuonna 1948 historiamme ajan tai historian ajan toiseksi suurin ikäluokka. Suurin oli syntynyt vuonna 1947 peräti 108 000 vauvaa. Tammikuussa Britannian rautatiet kansallistettiin. Arabimilitantit piirittivät Jerusalemin vanhan kaupungin juutalaisalueen. Italiasta tuli virallisesti tasavalta perustuslain osalta. Sitten Burma sai itsenäisyyden Britanniasta. Nykyään se tunnutaan nimellä Myanmar. Suomi hyväksyttiin kansainvälisen valuuttarahaston ja Maailmanpankin jäseneksi. Sitten helmikuussa Ceylon, myöhemmin Sri Lanka, sai itsenäisyyden. Samoin helmikuussa kommunistipuolue otti vallan Tšekoslovakiassa ja sitten väitettiin yleisesti, että kommunistinen salkkuton ministeri Hertta Kuusinen olisi julistanut puheessaan, että Tšekoslovakian tie on meidän tiemme. Hänen poikapuolensa Ulle Leino, isästään Yrjö Leinosta kirjoittamassa elämäkerrassa, vetosi erään sanomalehden tiivistelmään tai lainaukseen puheesta, jossa sanottiin, että ei ole epäilystäkään, etteikö Tšekoslovakia olisi oikealla tiellä, mutta siihen vaaditaan luja tai laaja kansanvaltainen enemmistö. Sitten maaliskuussa puolustusvoimain komentaja Arne Sihvo määräsi Suomen armeijan valmiustilaan kommunistien huhutun vallankaappausyrityksen varalta. Ilmeisesti tällaista yritystä ei kuitenkaan käytännössä valmisteltu. Samoin maaliskuussa Tšekoslovakian ulkoministeri Jan Masaryk, joka oli jäänyt sitten ainoaksi ei-kommunistiseksi ministeriksi tämän helmikuisen vallankaappauksen jälkeen, kuoli pudottuaan toimistonsa ikkunasta. Tapaus leimattiin itsemurhaksi, mutta on myöskin mahdollista, että hänet murhattiin. Sitten huhtikuussa 1948 Suomi ja Neuvostoliitto edustajiensa välityksellä allekirjoittivat ystävyysyhteistyö- ja avunantosopimuksen, joka sitten oli voimassa aina vuoteen 1992 asti. Samoin huhtikuussa asekätkentäjutun vuoksi vangittu kenraali Axel Airo vapautettiin vankilasta. Ja tosiaan huhtikuun lopulla oli kovia, siis voimakkaita huhuja siitä, että kommunistit olisivat valmistelleet vallankaappausta. Eräs Suomen, oliko yksi tai kaksi Suomen armeijan tykistöalusta, jotka sitten purjehtivat Helsingin etelä-satamaan Suomen presidenttilinnaa, mutta mitään poikkeavaa ei kuitenkaan tapahtunut. Sekä Suomen kansandemokraattinen liitto että Suomen kommunistinen puolue leimasivat kaappaushuhut porvaripuolueiden ja sosiaalidemokraattien provokaatioksi. Neljäntenätoista toukokuuta 1948 Israelin valtio eli Eretz Israel tai Medinat Israel julistettiin perustetuksi. Ja jo seuraavana päivänä Egypti, Transjordan eli Jordania, Libanon, Syyria, Irak ja Saudi-Arabia aloittivat sodan Israelia vastaan. Yhdeksäntenätoista toukokuuta kokoomuksen eduskuntaryhmän puheenjohtaja Arvo Salminen esitti sisäministeri Yrjö Leinolle epäluottamuslausetta niin sanottujen Leinon vankien jutun vuoksi. He olivat ryhmä. Siis 19 vangitun henkilön ryhmä. Suurin osa oli
Suomeen tämän vuoden 1917 bolshevistisen vallankumouksen jälkeen paineita venäläisiä siirtolaisia ja vain 2 oli syntyperäisiä suomalaisia. 11 oli Suomen kansalaisia, 8 oli sitten Nansenin pakolaispassilla Suomessa oleskelleita kansalaisuudettomia henkilöitä. Ja heidät oli sitten vangittu ja luovutettu Neuvostoliittoon, jossa heitä kohdeltiin huonosti. Yrjö Leinohan oli kommunistisen puolueen kansanedustaja ja sisäministeri, oli toiminut siinä virassa huhtikuusta 1945 lähti oltuaan puoli vuotta toisena sosiaaliministerinä, jos oikein muistan. Eduskunta hyväksyi sitten esityksen äänin 81-61, joka tarkoitti sitä, että yli 50 kansanedustajaa joko pidättäytyi äänestämästä tai oli poissa. Koska Leino kieltäytyi eroamasta, niin 22. toukokuuta presidentti Paasikivi erotti hänet hallituksesta. Uudeksi sisäministeriksi tuli kansanedustaja Eino Kilpi, joka oli sitten kommunistia ja kansandemokraattien presidenttiehdokas vuonna 1956. Kesäkuussa Saksan markasta tuli tulevan Saksan liittotasavallan virallinen valuutta. Saksan liittotasavalta eli Länsi-Saksa perustettiin virallisesti toukokuussa 1949. Ja sitten heinäkuun alussa pidettiin Suomessa eduskuntavaalit, niissä maalaisliitto, sosiaalidemokraatit ja kokoomus selvästi vahvistivat asemiaan, kun taas kommunistit ja kansandemokraatit kärsivät selvän tappion. Ja niinpä sitten heinäkuun lopulla muodostettiin Karl August Fagerholmin johdolla sosiaalidemokraattinen vähemmistöhallitus. Samoin heinäkuussa National Health Service eli kansallinen terveyspalvelu aloitti toimintansa, siis tuli yleinen terveysvakuutus Britanniaan. Elokuussa Yhdysvallat tunnusti Etelä-Korean hallituksen, presidenttinä hän toimi Syngman Rhee. Syyskuussa israelilainen Lehi-taistelujärjestö murhasi ruotsalaisen Kreivi Folke Bernadotten, joka oli ollut rauhanvälittäjänä siellä. Sitten lokakuussa kommunistit järjestivät lakkomellakoita Arabian tehtailla Helsingissä. Marraskuun toisena päivänä demokraattinen presidentti Harry Truman voitti yllättäen Yhdysvaltain presidentinvaaleissa New Yorkin osavaltion kuvernöörin Thomas Deweyn. Sitten joulukuussa Unkarin kommunistihallitus vangitutti kardinaali József Mindszentyn syytettynä vakoilusta ja maanpetoksesta. Ja sitten voidaan mainita näiden uutisten lisäksi, että elokuussa 1948 presidentti Paasikivi armahti entisen Suomen Saksan suurlähettilään Toivo Kivimäen, joka oli tuomittu 5 vuodeksi vankilaa niin sanotusta sotasyyllisyydestä. Marraskuussa Paasikivi armahti entisen pääministeri Linkomiehen, siis Edwin Linkomiehen, joka oli myös toiminut Helsingin yliopiston professorina ja vankeustuomensa jälkeen sai professuurinsa takaisin ja valittiin sitten rehtoriksi ja elämänsä lopulla kansleriksi. Ja entisen kauppaministeri Väinö Tannerin, heidät oli myös tuomittu niin sanotusta sotasyyllisyydestä 5,5 vuodeksi vankeuteen. Näiden armahdusten jälkeen sitten oli enää 2 näistä 8 sotasyyllisestä vankeudessa, eli entinen pääministeri Juhan, eli Jukka Rangel, ja entinen presidentti Risto Pryti. Molemmat armahdettiin vuonna 1949.